Ja sitä tullaan sitten näkemään vähän pelin loppupuolella vähän enemmänkin. Eli voitte odottaa sitä sitten. Nyt onkin vähän kinkkisempi tilanne tässä. Miksi tähän piti tulla vaan noin hitaasti se 170? No en tiedä, mut parempi niin. Sitten katsotaan sitten Matsta. Kyllä tämäkin on aika kova saa iskussa, mutta... Sitten käydään virittämässä auto. Itohan tässä pitää vieläkin saada paremmaksi, mutta... Katsotaan nyt mitä sieltä kaupasta saakaan. Ei nyt peli vähän ohi. Siinä. Saadaan, oliko meillä moottori? Ei meillä oli, se on paras mitä voi olla. Tätä me ei saada vielä. Suspension ei vielä. Nitrot ei vielä. Meillä on tämä jo. Brakes, tämä meillä varmaan ei. Olis turbo sitten. Joo. Noin. Eikö meillä sitä mukaan muuta ollu? Ei. Body kits. Joo. Vasta sitten kun Ming on lyöty, me saadaan toi. Eli siis nyt katsotaan mihin tää kisassa pystyy. Halutaan maximum, eli on minimum. No, jaa. Otetaan sitten tästä, vaikka tässä on minimum, niin... no, mennään sitten se ei tämä... Oi, nyt on paha, siinä on SLR. Päästiin aika hyvin kuitenkin lähtöön, vaikka ei ollut täydellinen lähtö. Tässä on aika kova kiihtyvyys, on pakko sanoa. Mutta sitten taas tästä taas vielä puuttuu vääntö. Oi. Ja pitoa tämä vaatii. Ne on kaksi asiaa, mitä tää auto vaatii. Voi nyt! Hintti. Kyllähän tää auto kulkee, ei siinä mitään, mutta kun vähän... Tää kiihtyy aluksi nopeasti, mutta vähän sitten se lopahtaa. Ei siinä, ei viesti vielä kääntyy tästä sitten. Noin. Voi paska! Nyt voidaan olla kusessa. Nyt sitä kasva. Nyt kun oli sitä vääntöä, niin mutta kun ei. Et tulee ohi! Ei! Oi. Noniin. Mitäs virtsanpylväät? Evade police pursuit and attack a minimum of 22. Evade the police were asking 7 minutes. Dodge, then roadblocks. Okei. Okay. Asia selvä. Mä nyt vähän pelottaa, koska nyt tämä pääsee vasta oikeesti tosi toimiin tää meidän Mazda. Blue!
I'm a blue, da boo di pa doo dam, I'm a blue. Mutta kun tämä Mazda ei oo sinistä nähänykkää. Tää on vihreä, värisokee poliisi. Speedy. Noin. Ensimmäisen poliisin törmätti. Siitä noin. Ja siitä otetaan hit and run. Joo, tästä pitäisi aika nopeasti nostaa tää poliista, kun ei törmätä suhun siinä. Joo, sääkää nyt sinne. Siellä on siellä vähän ongelmia. Toihan autoa kuin rusina. Ootas me päästä sut tuskistas. Ei. Ne. Oi. Damn dodge. Moi. Me ollaan kolmeen poliisin törmätty ilmeisestikin. Kyllä. Sitten kohta tulee kakkostaso ja sitten alkaakin roadblockkeja tulee. Kyllä tästä vielä takaa jo tulee. Toivottavasti tulisi yhtä hauska kuin sitä edellisestäkin. Ei. Ei nyt poliisi, mihin sä jäit? Ei nyt. Töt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 
No niin. Ja siinä törmätään suhun, kiitos. Ja siinä onkin roadblocki. Siinä. Se tuhoutu. Siinä on lisää autoja, joihin törmätä. Noin. Kuuteen auton törmätty. Sitten enää 16 jäljellä. Hei, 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 tänne puolelle, kiitos. Kakkosta saa alkaa pikkuhiljaa olla puolessa välissä ja kohta tulee kolmosta, se sitten nelosta saa ja sitten ollaan. Sitten homma menee jänneksi. Ei osata rekkoihin ja toivotaan, että tällä kertaa piikkimattojen kanssa ei tuu mitään pakettiautoa siihen, jota on mahdotonta nähdä kartasta. No nyt tarvittais joku uusi poliisiauto, mitään toi auto ei kauan enää kestä. Näin tässä. Siististi rintarinnan. Pari jonossa. Mä en oikein suhun viitti nyt törmäillä, nimittäin sä tuhoudut aika äkäseesti. Kohtaan... Hei, minne sä lähet? Ei, kiitos. Ei, tänne päin. Tänne päin.